Nokian Hakkapeliitta 7 on Nokian renkaiden uusin nastallinen talvirengas, joka on suunniteltu vaativiin pohjoisiin talviolosuhteisiin. Hakkapeliitta 7 on moninkertaisen testivoittaja Hakkapeliitta 5 seuraaja ja on järjestyksessään 17 Hakkapeliitta-merkkinen rengas Nokian renkaiden historiassa. Nokian Hakkapeliitta 7 tuotekehitystyössä oli 3 tärkeää päämäärää: turvallisuus, mukavuus ja ympäristöystävällisyys. Turvallisuus tarkoittaa, että rengas toimii hyvin vaihtelevissa talviolosuhteissa, lumessa, jäällä, sohjossa ja märällä tienpinnalla. Mukavuus tarkoittaa miellyttävää ajettavuutta ja miellyttävää äänitasoa. Ja ympäristöystävällisyys tarkoittaa pientä tienkulumaa. Nokian Hakkapeliitta 7 on kulutuspinnaltaan symmetrinen ja direktionaalinen. Direktionaalinen tarkoittaa sitä, että renkaalla on määrätty pyörimissuunta. Renkaan tulee vieriä nuolikuvion suuntaisesti. Testeissä me olemme havainneet, että direktionaalinen pintamalli on paras sohjoliirrossa ja myös syvässä lumessa ajettaessa. Eli lumi ei tartu kuvioon, vaan renkaan itsepuhdistuvuus on parempi. Nokian Hakkapeliitta 7 renkaassa on useita nerokkaita innovaatioita, jotka parantavat sekä turvallisuutta että mukavuutta. Pintakuvio, olkapääalueella oleva kuviopala ja kuviopalassa oleva nasta. Kuviopalan etureunaan on muotoiltu jokaisen nastan eteen ilmavaimentimet, jotka vaimentavat nastan iskua tiehen ja pienentävät nastan värähtelyä. Kuviopalan takaosaan on muotoiltu niin sanottu karhunkynsi, joka parantaa jarrutuspitoa liukkaalla pinnalla jarrutettaessa. Keskellä kuviopalaa on kokonaan uusi muotoiltu nasta, jota käytetään ainoastaan Hakkapeliitta 7 renkaassa. Merkittävin innovaatio on kuviopalan etureunaan muotoilut ilmavaimentimet, jotka renkaan vieriessä yhdessä nastan alla olevan Ecostad-tyynyn kanssa vaimentavat nastaiskua tiehen, vähentävät tienkulumaa ja pienentävät renkaan ajoääntä. Hakkapeliitta 7 kehitystyössä erityishuomiota kiinnitettiin mukavuuteen. Jarrutettaessa toimii kuviopalan takaosa. Kuviopalan takaosaan on muotoiltu karhun kynsi. Jarrutustilanteessa karhun kynsi jännittää kumin nastaa vasten, pitäen nastan kohtisuorassa alustaa vasten, parantaa jarrutuspitoa jäisellä pinnalla ja samalla lisäten nastan kestävyyttä. Nokian renkaat on valmistanut Hakkapeliitta-merkkisiä renkaita vuodesta 1936 ja samalla määrätietoisesti kehittänyt niin rengasta kuin renkaaseen asennettavaa nastaa. Nokian Hakkapeliitta 7 käytetään ankkurinastaa. Ankkurinastan pohjalaippa on muotoiltu siten, että se on hieman leveämpi sivusuunnassa kuin pitkittäissuunnassa. Tämä muotoilu parantaa nastan tukevuutta myös sivuttain. Nastan runko ja kovametallitappi on muotoiltu kuten pohjalaippa. Ankkurinasta asennetaan Hakkapeliitta 7 renkaaseen nastoituksessa aina siten, että kovametallitappi on aina poikittain menosuuntaan nähden. Tämän vuoksi kaikki Hakkapeliitta renkaat toimitetaan markkinoille vain tehdasnastoitettuna. Tällä varmistetaan nastoituksen laatu ja kestävyys käytössä. Nokian Hakkapeliitta 7 renkaan kulutuspinnassa käytetään 2 eri kumisekoitusta päällekkäin. Päällimmäisenä ensimmäistä kertaa käytetään niin sanottua täyssilikasekoitusta, jolla pienennetään renkaan vierivastusta ja varmistetaan pito myös märissä olosuhteissa. Kulutuspintasekoituksen alla käytetään jäykempää sekoitusta, jolla lukitaan nasta nastareikään ja varmistetaan nastan pysyvyys. Hakkapeliitta 7 tuotekehitystyössä panostettiin voimakkaasti myös ympäristöasioihin. Uudella rullaavalla pintamallilla ja pintakumisekoituksella saadaan aikaan erittäin alhainen vierivastus, joka pienentää polttoainekuluja ja samalla hiilidioksidipäästöjä. Hakkapeliitta 7 valmistuksessa ei käytä lainkaan haitallisia korkea-aromaattisia öljyjä. Kulutuspintasekoituksessa käytetään myös ympäristöystävällistä rypsiöljyä, joka parantaa talvipitoa ja repimislujuutta. Uuden älykkään nastainnovaation ansiosta tienkulmavaikutus uudessa Hakkapeliitta 7 renkaassa
on 15% pienempi kuin edeltäjätuotteessa. Talvikeleillä tiellä on usein sohjoa. Nykyaikaisen talvirenkaan tulee toimia turvallisesti vaihtelevissa olosuhteissa. Hakkapeliitta 7 renkaaseen on molemmille olkapäille muotoiltu sohjokiilat, jotka poistavat tehokkaasti vetisen, lumen, tien ja renkaan välistä. Hakkapeliitta 7 kulutuspinnassa on kulumisvaroitin. Numerot kertovat jäljellä olevan uran syvyyden renkaan pääurissa. Numerot häviävät renkaan kuluessa. Numeroiden vieressä on lumihiutale, joka kuluu pois samanaikaisesti numero 4 myötä, kertoen, että rengas ei sen jälkeen ole enää turvallinen vaativissa talviolosuhteissa.